Mä kerron nyt mun omia kokemuksia lastensuojelun kanssa toimimisesta Etelä-Suomessa. Mä olin raskaana, niin mä tiesin, että mä oon hyvin motivoitunut. Tää oli mun ensimmäinen lapsi ja mä niin tarvihin yksinhuoltajana tukea, apua. Ja neuvolassa pyysin, että saa kotipalvelua sitten kun lapsi syntyy. Ja se meni ihan hyvin. Mä sain vapaaehtoisen doula, josta oli paljon apua. Ja sitten mä menin sairaalasta suoraan semmoisen perhekuntoutuskeskukseen. Ja se meni ihan hyvin, mutta mulle sanottiin, että se on joku vapaaehtoinen asia, että mä voin lähteä sieltä miten mä haluan ja että mä saan sieltä tukia ja apua siinä vauvahoidossa. Ja sitten tavallaan paljastukin, että se tavallaan olikin sitten jotakin muuta, että ei sieltä vapaaehtoisesti niin vaan lähetä, että pitää niin kuin sosiaalityöntekijältä saada lupa lähteä sieltä. Ja sitten mä kumminkin olin sillä lailla motivoitunut äiti ja ei ollut mitään alkoholi- tai huumeongelmia. Ja olin niin kuin halukas tekemään parhaan ja yrittämään parhaani. Ja näin, mutta ei siinä mitään, että me sitten päästiin kotiin sen vauvan kanssa, mutta se ei ollut mitenkään erityisen mukavaa, että niin kuin asiat on jonkun toiseen käsissä, mutta silloin mulla kävi hyvä tuuri, että mulla oli semmoinen sosiaalityöntekijä, joka oli semmoinen myötätuntoinen ja se sanoi mulle, että hei, että mä niin kuin näen, että sä oikeasti niin kuin haluat, niin kuin, että tämä on sulle tärkeää ja sä yrität ja me niin kuin halutaan auttaa sua. Ja näin, että kaikki meni sillä lailla hyvin silloin. Mutta sitten ja mä sain niin kuin kotipalvelua sitten kotia kerran viikossa, että mulle tuli semmoinen perhetyöntekijä ja siitä oli kovasti mulle apua ja näin. Ja se oli niin kuin hyvä kokemus, mutta sitten mä muutin mun kotipaikkakunnalle, missä se lapsen mummo oli lähempänä. Tai mä sain mummolta sitten apua siinä lapsenhoidossa ja sitten mä päätin muuttaa takaisin Etelä-Suomeen Järvenpäähän ja sieltä Vantaalle sitten, niin että mulla oli työpaikka. Ja mun lapsi oli päiväkoissa ja mun poika oli silloin vuosi ja 8 kuukautta. Ja sitten siinä oli niin kuin naapuri kanssa vähän riitaa. Ja se niinku tuntui, että se naapuri käytti vähän sitä jonnekin vallankäytön välineenä, että se halusi kostaa mulle jostakin. Että se niinku teki lapsensuojeluilmoitukseen, että mun vauva tai taapero itkee normaalia enemmän. Ja sitten ne tuli ne lastensuojelutyöntekijät ja mä ajattelin, että nämä on varmasti niinku maalaisjärjen-ihmisiä ja mulla ei ole sillä mitään hävettävää tässä, että mä niin kuin käyn töissä ja teen niin kuin parhaani tässä ja näin. Ja mä niin kuin sanoin, että mä vierotan mun lasta niin kuin rintamaijosta ja niin kuin öisin, että sen takia kun on voimakastahtoinen ääni tai voimakastahtoinen niin kuin taaperopoika, iso poika ja se huutaa, niin kyllähän se naapuri voi kuulua vähän. Sitten, että mutta pitää se niin kuin ymmärtää, että jos vierotetaan vauvaa siitä rintamaijosta, niin sitten se voi olla, että se itkee se vauva ja näin. Selitin siitä ja sitten kun ne kumminkin näki, että se lapsi oli siellä kotona ja se oli ilmiselvästi hyvän tuulinen ja hyvinvoiva poika, että se ei sillä ollut mitään hätää,
siellä ja näin, että mä jotenkin luotiin semmoiseen maalaisjärkeen ja säädyllisyyteen koko ajan. Mutta sitten kumminkin niin pakotettiin meneen taas sinne perhekuntoutukseen ja eihän mä sitä niin kuin tykännyt, mutta mä ajattelin, että okei, että mä oon ollut siellä aiemminkin, että mennään nyt sitten sinne. Ei se niin kuin hyvältä tunne, kun mulla oli työpaikka ja näin, sitten niin kuin sieltä perhekuntoutuspaikasta ei saa käydä töissä, että mulla meni niin kuin työasiat ihan sotkuun. Mä niin kuin menetin mun tavallaan sitten niin kuin palkaa siinä, että ne pakotti mut, että ei saa olla töissä. Ja se oli aika ankia niin kuin olla siellä, että tuntuu, että ne ei huomioinut sitä, että yrittää parhaansa. Ja näet, ne melkein niin kuin hyväksi käytti sitä, että jos on tämmöinen niin kuin äiti ja vanhempi, joka oikeasti yrittää parhaansa, ne vähän niin kuin lypsi sitä jollakin lailla, että ne niin kuin melkeinpä nautti siitä, että ne sai kritisoida ja tuomita, että mikä ei tuntunut olevan riittävän hyvä niille ja aina kaikki oli väärin. Ja näin, että mä en niin kuin tuntenut semmoista niin kuin myötätuntoisuutta ja halua auttaa siellä. Ja siellä oli ihmeellisiä sääntöjä, että ei saa imettää niin kuin siellä olohuoneessa, vaikka se on niin kuin perhekuntoutuspaikka, että luulisi, että se on niin kuin tämmöinen, että kahvilassakin saa imettää, mutta siis siellä ei saanut imettää muiden ihmisten nähdä. Ja se oli erittäin niin kuin laitosmainen ja tympiä paikka. Ja mä huomasin, että mun lapsikin niin kuin reagoi siihen niin kuin ankeuteen, että se ei oikein suostunut niin kuin syömään siellä kauhean hyvin. Ja se näki, että sillä ei ole hyvä olla siellä. Ja ne, niin kuin, mä niin kuin, olin täysin avoin niin kuin kaikesta, että, musta, niin kuin, että mä ei tee niin kuin, hyvää mulle eikä mun lapselle, eikä tämä auta ollenkaan. Että päinvastoin, että tämä niin kuin, stressaa meitä molempia. Tämä oli Tikkurilassa perhekuntoutuspaikka. Ja mä niin kuin puhuin mun kokemuksesta avoimesti kaikille, että mä niin kuin puhuin sen perhekuntoutuskodin johtajan kanssa. Ja sitten mä puhuin johtavaa sosiaalityöntekijän kanssa. Tai se oli johtava sosiaalityöntekijä, joku assistentti. Ja näin, että siinä ei saanut tuoda edes omia ruokia, että se oli niin laitosmainen se paikka, että se piti tyytyä siihen laitosruokaan, mikä siellä oli, tai sitten pitää olla ilman ruokaa käytännössä. Ja sitten kun mullakin oli niin kuin olemassa olevia semmoisia niin kuin rajoitteita, että ei pysty mitään tahansa syömään ja näin, ja se sitten tuntuu, että mä niin kuin laihuin siellä, että kun mä en saanut semmoista ruokaa, mikä mun keholle olisi hyvää, ja mulla meni oma terveys sitten vaan niin kuin huonommaksi. Eli ne niin kuin tavallaan, se oli niin kuin päinvastoin, mitä niiden pitäisi tehdä siellä, että ne niin kuin rakentaisi ja nostaisi ylöspäin näitä perheitä, että ne päinvastoin käyttää niin kuin hyväksi haavoittuvaisessa asemassa olevia ihmisiä ja perheitä. Ja katsoa, milloin ne murtuu. Ja mä niin kuin soitin, yritin tavoitella johtavaa sosiaalityöntekijää ja jutella sen kanssa, että onko tämä niin kuin tarpeen. Tämmönen. Ja sitten ja mä sitten puhuin niin kuin assistentin kanssa, niin se sanoi mulle, että joo, että mulla on täys oikeus lähteä sieltä. Kun mä sanoin, että mä yritin niin kuin neuvotella sitä, että no, jos mä menisin isovanhemman tykö asuu se lapsen kanssa, että me ollaan asuttu siellä ennenkin ja kyllä me nyt niin kuin hoidetaan ja pidetään hyvää huoli, niin kuin ollaan niin kuin aiemminkin siellä yhdessä niin kuin pärjätty oikein hyvin mun pojan kanssa, että sillä ei ole mitään hätää, että mä voin mennä sitten tai niin kuin sen pojan niin kuin mummon tykö ja me yhdessä sitten, että jos on mitään niin kuin epäilystäkään siitä, että mä niin kuin yksin pystyisi pitämään huolta mun pojasta.
Ja sitten mulle sanottiin, niin kuin se assistentti sanoi, että mä voin lähteä, niin sitten mä niin lähdin. Sitten mä lähdin ja sitten mä ilmoitin niin kuin siellä niin kuin se pojan iso, niin kuin mun äidin tykönä, että me ollaan täällä näin ja sillä lapsella ei ole mitään hätää. Niin sitten se tultiin poliisien kanssa hakkeen sieltä ja se sijoitettiin se lapsi. Eli mua niin kuin johdettiin harhaa ja multa niin kuin varastettiin kaikki. Terveys, työpaikka, lapsi. Ja sitten senkin jälkeen niin mua ei ole mitään muuta kuin haukuttu vaikka miksi. Ja kaikkia on käytetty hyväksi, niin kuin mitä voi vaan käyttää hyväksi. Ja missään vaiheessa ei ole tullut semmoista tunnetta, että mua oikeasti haluttaisiin edes auttaa. Eli tässä niin kuin ongelmana on se, että niitä ihmisiä on niin monenlaisia, jotka tekee tätä työtä. Ja osalla on niin kuin hyvä sydän ja ne haluaa auttaa. Ja sitten joku on taas semmoisia, että niillä ei ole mitään niin kuin myötätuntua niitä ihmisiä kohtaan, eikä niillä mitään ongelmaa pelata niin kuin narsistisia manipulointipelejä, psykologisia pelejä niiden niin kuin perheiden kanssa. Ja ne lapset joutuu kärsimään siitä. Ja tässä niin kuin, sehän niin kuin kuuluu olla, että lapsia yritetään suojella. Ja sehän on täysin oikein, mutta siinä pitäisi olla niin kuin hyvin varovainen, että miten se niin kuin tehdään, ettei ne joudu sitten. Etkö siinä vaan niin kuin yksi tai muutama ihminen niin kuin, ja niiden käsitykset ja niin kuin vaikuttaa siihen, että niillä on valta niihin lapsiin ja niihin perheisiin. Ja jos se on jotenkin se yksi ihminen, että sillä on jotenkin väärä käsitys tai jotakin henkilökohtaista sen vanhemman kanssa, tai joku väärä käsitys tai väärinkäsityksiä siitä vanhemmasta, tai se ei vaan tykkää siitä vanhemmasta, niin se lapsi kärsii siitä aivan niin kuin epäoikeudenmukaisesti. Ja se koko niin kuin järjestelmä täytyisi niin kuin uudistaa sellaisiksi, että niin kuin sillä koko perheellä olisi sellainen kokemus, että ne on niin kuin tuettuja ja ne on ymmärrettyjä ja niitä oikeasti halutaan auttaa, eikä niin kuin tyrannisoida ja pakottaa niiden tahtoa. Ja mitä mä oon niin kuin jutellut monen perheen kanssa niin kuin Etelä-Suomessa, varsinkin yksinhuoltajat, niin ne yrittää pysyä eroonsa niistä lastensuojeluviranomaisista, koska ne tietää jo, minkälaista se touhu on, ja siihen liittyy niin kuin rahaa jollakin lailla. Ja sitten nehän tahkuaa niillä, että munkin lapsella kävi sillä lailla, että se yksi perhe otti ja ne sai niin kuin aika hyvät rahat siitä, että ne otti niin kuin hoitaakseen mun pojan. Ja ne käytti sitä niin kuin remonttirahastona, että niillä oli remontti ja pienet tulot. Ja ne hoiti mun lasta sen aikaa, että ne sai remontin tehtyä ja maksettua. Ja sitten ne sanoikin, että ne ei halua enää sitä lasta. Ja tämä oli pieni lapsi kyseessä, mikä oli kokenut jo aikamoista traumaa ja turvattomuutta. Että sitä niin kuin heiteltiin vielä perheestä toiseen. Ja sitten se vanhempi, niin se ei voi muuta kuin kattua sitä sivusta niin kuin kauhuissaan, eikä pysty tekemään mitään sille. Ja siis niitä on niin paljon parempiakin tapoja hoitaa tämä asia, koska niin kuin aivan varmasti monella perheellä on haasteita ja voi olla, että omissa lapsuudessakin voi olla, että on mennyt jotakin traumoja, mitä pitäisi ehkä käsitellä, mutta se voisi tehdä jotenkin rakastavalla tavalla tämän kaiken, mikä oikeasti niin kuin tukisi sitä perhettä. Ja antaisi niille semmoisen käsityksen, että niillä on niin kuin valtaa asioihin ja niitä tuetaan. Ja niin kuin, että niitä ei niin kuin jotenkin väkivaltaisesti eroteta toisestaan ja niin kuin näin. Että se ei saa olla tämmöistä niin kuin narsismia ja laitoksia,
eikä mitään sellaista. Tässä on kumminkin pieniä lapsia kyseessä, jotka traumatisoituu loppuiäksi siitä, että jos ne niin kuin revitää rakastavaa äidinkin sylistä jo niin kuin ihan pienenä, että jos sitä rupeaa niin kuin oikeasti miettimään omalle kohdalle, että jos sulla on vaikka yksi vanhempi ja se on ainut, joka sulla on ollut se tuki ja turva ja se on antanut sulle sen rakkauden ja sen niin kuin läheisyyden ja yhtäkkiä se niin kuin repäästää vaikka 2-vuotiaana ihan vieraiden ihmisten hoitoon. Ja se menettää sen kaiken niin kuin turvan ja rakkauden, mitä se on saanut. Niin mietipä minkälaiset, ja mä niin kuin itse joudun näkemään se ja todistaa se, kun mun lapsi itki ihan niin kuin ilman lohtua. Mä en pystynyt tekemään mitään ja mä niin kuin sain vaan hetken aikaa olla sen kanssa, yrittää lohuttaa sitä. Ja näin, että siis se oli niin kuin ihan jäätävää niin kuin katsoa sitä. Että tää on niin kuin pahuutta tämä. Ja jotenkin tuntuu, että tätä meidän verorahoilla kumminkin ylläpidetään tätä, niin pitäähän meillä olla joku sanominen tähän ja sitten niin kuin, että tämä jotenkin pitää pystyä muuttamaan tämä järjestelmä semmoiseksi, että se niin kuin tekee mitä se on tarkoitettu tekemään, että se palvelee niitä lapsiperheitä eikä satuta niitä. Ja kaikki semmoinen tekopyhyys ja ylimielisyys pitää niin kuin poistua tuosta. Et ei sitä, niin kuin, eihän se ole hyviä käytöstapoja niin kuin, että mennä jonkun vanhemman, jonkun ihmisen tykö kotiin ja sitten alkaa vaan arvostella ja kritisoimaan tuomihtee. Ja sitten pitäisi mukaan vaan ottaa se vastaan. Ja sitten jos sä jollakin lailla puolustat itseäsi, että hei, että en mä, niin kuin, että mä tykkää tämmöisestä, että niin kuin mulle puhutaan tällä lailla, niin sitten sua sanotaan niin kuin hulluksi tai jotakin epävapaaksi. Että jos sä niin kuin puolustat sun niin kuin rajoja ja sun lasta, niin yhtäkkiä sä ootkin niin kuin epävakaa sitten tai hullu. Näin, että että joku vaihtoehtoinen systeemi pitää niin kuin nousta tämän tilalle, mitä nyt tapahtuu. Ja niillä rahoilla, mitä niin kuin siihen menee ja kuinka paljon ne niin kuin saa rahaa, ne laitokset, niin me voitaisiin niin kuin kehittää jotakin, mikä tarjoaisi mahdollisuuksia. Etkö monella esimerkiksi, niin kuin mullakin oli, että mä olin yksi huoltaja, jolla on pieni lapsi ja mä imetin ja mä olin uupunut kyllä. Ja silloin ehkä olisi pitänyt ymmärtää mun itse, että niin kuin priorisoida se, että ei olisi tehnyt niitä töitä. Että luottaa vaan siihen, niin kuin, että kyllä se niin kuin, jotenkin sitä pärjää sen ajan. Että, ei, niin kuin, että olisi pitänyt niin kuin, vaan rakastaa itseä enemmän siinä vaiheessa. Ja niin kuin, tämän kokemuksen mä oon justiin käyttänytkin sillä lailla, että siinä alussa mä niin kuin taistelin niitä viranomaisia vastaan ja mun kaikki energia meni niin kuin siihen, että mä niin kuin reagoin niihin. Ja sitten mä niin kuin tajusin, että kun se ei niin kuin johaa mihinkään ja sitten kun niillä ihmisillä ei ole semmoista säädöllisyyttä ja myötätuntua, että mä voin yhtä hyvin vaan keskittyä rakastamaan itseäni ja vahvistaa itseäni ja niin kuin kehittyä niin paljon kuin mä pystyn ja oppia niin paljon kuin mä pystyn ja niin kuin hoitaa mun kaikki asiat niin hyvää mallia kuin mä vaan kykenen ja olla niin hyvä äiti mun pojalle kuin mä vaan pystyn. Mutta niin, jotenkin tämä kaikki on ihan päälailla, että ne, jotka tekee tätä työtä, niin jotenkin niistä tuntuu, että miten kylmiä ne ihmiset on, että onko ne itsekään niin kuin kauhean hyviä vanhempia, että mikä oikeus niillä on tulla kritisoimaan niitä vanhempia, jotka yrittää parhaansa ja alkaa syyllistää niitä ja kritisoimaan ja tuomihtee. Etkö ne vois niinku osoittaa myötätuntuakin.
että se on vaikea taapero, että ainakin mitä mä niin kuin liikuin mun taaperon kanssa paljon niin kuin ulkona ja näin, niin mua niin kuin kehuttiin, että mä oon hyvä äiti, että mä niin kuin heti lohutin mun lasta, että jos se vaikka itki. Ja sitten moni niin kuin osoitti niin kuin semmoista tukia, että ne muistaa, kuinka haastavaa se on, kun on niin kuin pienen taaperon kanssa. Mutta jos on niin kuin semmoinen ihminen, joka tuntee semmoista täyttymystä siitä, että se haluaa kokia sen niin kuin äitiyden ja se nauttii siitä, niin semmoiselta ihmiseltä ei saa viedä lasta. Et sitä pitää niin kuin auttaa, niin kuin tukia kaikin mahdollisin tavoin. Eikä niin kuin kytätä siinä, että milloin se tekee jonkun pikku huolimattomuusvirheen tai mikä ei ollut nyt täydellisyyttä. Ja ne on niin kuin ihan mahdottomia ne kriteerit. Ja se mustamaalaus ja kaikki tämmöinen. Ja niissä on niin kuin asiakirjoissa, kun ne tekee niitä lausuntoja, niin niissä on niin kuin ihan valheita suoraan sanottuna. Ja niin kuin törkeää mustamaalausta. Ja näin, että jotenkin niin kuin, että mun oma, niin kuin, että mä en, että ajatella, että kuinka moni lapsi tästä kärsii, niin mun oma tunto ei niin kuin salli sitä, että vaan olla hiljaa. Ja sitten niin kuin, että moni ajattelee, että ne on turvassa ne lapset, mutta onko ne turvassa oikeasti? Että nehän niin kuin traumatisoi ja niitä, että onko ne niin kuin turvassa? Ja niin kuin, eihän sitä voi vaan niin kuin katsoa sivusta tämmöistä näin, että jotakin täytyy niin kuin tapahtua. Ja niitä ihmisiä on semmoisia, niin kuin, jotka, niin kuin, mitä mulla kävi näitä kotipalvelutyöntekijöitäkin, niin sen näki, että ne oikeasti rakastaa lapsia. Ja ne oli niin myötätuntoisia. Ja näet, semmoisia ihmisiä pitäisi saada tekemään sitä lastensuojelutyötä, eikä semmoiset ihmiset, joilla ei monesti edes ole lapsia, ja ne on käynyt vain jonkun yliopistokoulutuksen, eikä niillä ole niin mitään, ne on ihan kylmiä ja myötätunnottomia. Niillä on joku lista ja kriteerit, että miten, ja heti jos joku ei ole täydellistä, niin sitten otetaan lapsi vaan pois. Tai jos joku ei mene niiden mieleen mukaan, niin sitten otetaan lapsi pois. Et siinä ei mitään suojelua, eikä siinä mitään rakkautta, eikä siinä mitään välittämistä. Mutta niillä rahoilla, mitä tähän menee, niin me pystyttäisiin vaikka tukemaan näitä perheitä, että jos ei ne halua tehdä töitä, tai niille voisi keksiä jotakin vaihtoehtoisia tapoja, että jos ne haluaisi, niin kuin, kun nyt paljon ihmiset harrastaa tämmöistä niin kuin omaa, vähän niin kuin pientä tämmöistä omaa varaisuutta ja tämmöistä, että antaisi niille ihan niin kuin uuden alun. Ja jos ne tarvii jotakin terapiaa, että saisi käsiteltyä vaikka omia niin kuin lapsuusasioita tai suhteita äidin kanssa, jotakin tämmöistä, niin miksi ei tehdä sellaista? Ja näin, mutta mitä mä oon nähnyt näitä perheitä, jotka on ollut siellä perhekuntoutuspaikassa, niin kukaan ei ole käyttänyt huumeita, eikä niin, että ne on ollut ihan normaaleja ihmisiä, jotka yrittää oikeasti parhaansa. Ne rakastaa niiden lapsia, niin, että se on aika vahva vietti ihmisellä rakastaa niiden lasta. Ja näin, että semmoinen myötätunto ja ymmärrys, niin se veisi aika pitkälle näissä asioissa. Sen sijaan, että niin kuin aletaan jotakin pakottaa ihmisten tahtoa ja kritisoida ja tuomita ja tuntuu, että mikään ei ole oikein. Ja näin, että niillä ei saa olla tuommoista niin kuin valtaa ja sitten kun ei pysty valittaa edes mihinkään siitä eikä saa oikeutta. Niin tämä, niin, että ei tämä niin kuin kuulu
semmoiseen vapaaseen yhteiskuntaan tämmöinen tapa toimia. Mutta kiitos, jos katsot tämän videon ja se kaikki lähtee tietoisuudesta, että varmaan moni luulee, että ne vanhemmat on jotenkin semmoiset, että se on oikeasti vaarassa se lapsi. Ja sitten todellisuudessa, kun se ei yleensä ole vaarassa, että se on vain joku tämmöinen mielipidekysymys, tai on niinku suurenneltu asioita tai jotakin semmoista, että se niinku mullakin oli, että mä oon niinku home-ongelman takia just muuttanut, niinku sisäilmaherkkyyden takia, niin mä oon niinku muutellut tai tämmöistä. Tai sitten mä oon niinku suostunut niinku antaa niinku lehmänmaitua mun pojalle niinku ruoan kanssa. Ja sitten mä olin kumminkin varannut allergialääkärille ajaa ja kaikki testit oli niinku, että ne ei huomioinut edes, että niinku mä niinku selvitin sitä asiaa ja näin, niin se ei mikään vaikuta. Siinä ei mitään niinku semmoista edes halua enää auttaa. Sen näkee, että niillä on joku muu motiivi nyt tehdä sitä. Et siinä ei ole mitään inhimillisyyttä eikä myötätuntoa eikä säädyllisyyttä siinä hommassa. Mutta tämmöinen kokemus mulla itsellä on ja mä toivon ainakin itse semmoista yhteiskuntaa, missä niinku olisi niinku lapsilla turvallista olla meidän kaikkien takia. Että tuntuu, että jos ei ole niinku vapautta eikä rakkautta, niin eihän mitään silloin ole. Se on kaikki silloin ihan turhaa. Meillä ei kenelläkään oikeastaan mitään siinä vaiheessa, jos ei ole vapautta eikä rakkautta. Mutta kiitos sun ajasta ja hyvää jatkoa.